Morjesta, morjesta ja tervetuloa taas tänne Jousiammuntakanavan pariin. Tässä ajattelin, että tekaisin tämmöisen pikaisen viikon vinkkijakson, jossa voitaisiin käydä vähän lävite mekaanisten metsästysleikkureiden aiheuttamia yllättäviä ongelmia, jotka tulee yleensä ilmi siinä vaiheessa, kun niitä kaikkein vähiten haluaisi. Ja mekaaniset metsästysleikkurithan on hyvin suosittuja varsinkin nuorten ja vasta alkavien jousimetsästäjien keskuudessa, kuten myös vanhempien ja kokeneempienkin. Ja se johtuupi siitä, että nämä kyseiset kädet lentää miltei yhtä hyvin, mitä teidän tavalliset taulukärjet, millä työ harjoittelette. Me voidaan tehdä näistä käristä ihan oma jaksonsa jossain vaiheessa, jos joku teistä näin halaa ja ihan mielellään teen ihan oman jakson näistä näin. Laittakaa kommenttia alle, mutta se ongelma, mikä näissä on, niin ilmenee yleensä siinä vaiheessa, kun näitä aletaan laittamaan joko nuoliviiniin tai nuolitelineeseen. Ja ennen kuin me paneudutaan siihen ongelmaan, niin meidän pitää hieman paneutua siihen, että millä tavalla metsästysleikkuri toimii, tämmöinen mekaaninen. Ja tämmöinen mekaaninen metsästysleikkuri, niin näitähän on kahta eri tyyppiä. Kummassakin pääperiaate on täysin sama, eli nämä leikkuusiivekkeet on taiteltuna tuonne käden sisälle, vähän niin kuin piiloon. Ja niitä pitää paikallaan tämmönen kumirinkula, tämmönen retaineri O-rengas täällä. Ja se pitää ne kärjet lukkoasennossa sen aikaa, että tää kärki osuu kohteeseen, jonka jälkeen nämä siivekkeet täältä alkaa pikkuhiljaa sitten kärjen upotessa kohteeseen niin avautumaan, jonka jälkeen ne sitten tietyssä vaiheessa niin lukittautuu semmoiseen auki-asentoon, jolloin täysi leikkauspinta-ala on kokonaan käytettävissä. Ja näitä on kahta erilaista laatua. On tämmöisiä perinteisiä, vähän halvempia kärkiä, joissa tosiaan on tämmöinen kumirinkula täällä pitämässä näitä teriä kiinni. Mutta on myös olemassa tämmöisiä versioita, missä ei ole tätä kumirinkulaa, ja siellä on jonkunnäköinen metallinen klipsu tai tämmöinen niin kuin pidike, joka pitää näitä kärkiä kiinni, eli jokaisen käyttökerran jälkeen niin ei tarvii uudelleen vaihtaa sitä muovirinkulaa sinne sitä kuminauhaa, retainer-tiivistettä, vaan sä vaan tökkäät ne kärjet takaisin tuonne paikalleen ja ne klipsahtaa sinne kohdalleen ja se on taas valmis käytettäväksi. Ja tosiaan haluan vielä huomauttaa, että joka kerta kun tämän kärjen ampuu ja se johonkin osuu, niin kun nämä leikkuusiivekkeet alkaa aukeamaan, niin ne yleensä katkaisee tämän kumitiivisteen täällä takana. Ja tästä kumitiivisteestä vielä sen verran, että näitä kumitiivisteitä, kun on kyselty, että mistä hän näitä mahdollisesti saisi, niin näitä saa sekä puuilosta, motonetista, että kärkkäiseltä, oikeastaan kaikista tämmöisistä niin kuin tavarataloista ja kaupoista, josta saa auton varaosia, koska nämä on ihan normaalia nitrilikumitiivisteitä, niin kuin O-renkaita. Eli jos käytte kympillä, parilla kympillä ostamassa tämmöisen tiivistesarjan jostakin näistä liikkeistä, niin siinä varmasti on oikean kokoisia kumirinksuja sitten korvaamaan näitä vanhoja, jos ottaa ampunut ne kaikki paketissa olevat jo poikki. Ja aina kannattaa tosiaan, kun laitatte nuoleen tämmöisen mekaanisen käden, niin pujotelkaa siihen nuolen ympärille, siihen insertin kohdalle, yksi tämmöinen vararinkula, niin se on helppo sitten, kun ammutta sen käden, niin pyöräyttää vaan uudelleen siihen lukkoasentoon. Teidän ei tarvitse ottaa sitä kärkeä irti, se helpottaa huomattavasti. Ja nyt kun ollaan taas jaariteltu tässä tarpeeksi, niin mennään siihen ongelmaan. Eli se ongelma, mikä näissä perinteisissä halvemmissa kumirinksulavien versioissa on, niin on semmoinen, että kun te otatte viinin tai nuolitelineen, eli tämmöisen telineen, joka laitetaan jouseen kiinni, ja lähdette työntämään sitä nuolta sinne perille, niin siellä yleensä on siellä viinin ja nuolitelineen, no ehkä ei viinin niin yleensä, mutta miltei jokaisessa nuolitelineessä, niin on täällä pohjalla, täällä kärkipuolella, niin tämmöinen vaahtomuovin palanen. Mä en itse tiedä, että mikä tämän funktio on, ja niin kuin mitä niin kuin tämän tarkoitus on tehdä siellä, ja jos joku tietää, niin kertokaa ihmeessä minulle, koska minulla ei ole mitään hajua siitä, ja minä haluaisin tietää, että mikä sen funktio siellä on, ja muutenkin mä tykkään tietää aina niin kuin opiskella tämmöisiä juttuja, mistä en nyt itse niin hirveästi välttämättä tiedä, mutta henkilökohtainen kokemus näistä vaahtomuovilärpäkkeistä on se, että niistä on ollut enemmän haittaa mitä hyötyä,
Tämän kyseisen ongelman lisäksi, johon mennään kohta, niin olen huomannut myöskin semmoisia ongelmia, että tämä kerää kosteutta, ja en tiedä näkyykö tähän, mutta täällä on jo hieman ruostetta, eli kun ne leikkuu kärjet työnnetään tähän vaahtomuoviin, niin ne alkaa pikkuhiljaa ruostumaan, ellei ne ole rosteria tai alumiinia tai sitten pinnotettu todella hyvin, mutta siltikin ne teräosat alkaa sitten ruostumaan, kun sitä kosteutta alkaa pikkuhiljaa keräämään. Ja on myös huomannut sen, että kun monta kertaa käyttää täällä jotain metsästyskärkeä, mitä ei tule ammuttua, niin se alkaa tylsymään, koska vaikka niin ei uskoisi, niin pelkästään se kontakti, minkä se metsästyskärjen leikkuuteräosa tekee tämän vaahtomuovin kanssa, kun sitä työnnetään tuohon vaahtomuoviin ja vedetään useita kertoja pois, niin se riittää jo tylsyttämään sitä terää. Mutta ongelmaan. Itse ongelma tosiaan tulee, kun nuoli työnnetään viiniin tai jousitelineeseen, ja sitten tämä kärki uppoamaan siihen vaahtomuovin palaseen. Ja koska täällä on tosiaan tämmöinen kumirinkula, joka niin kun menee poikki, kun nämä kädet alkaa avautumaan, niin kun tämä uppoaa tarpeeksi voimakkaasti ja syvälle tänne vaahtomuovin palaseen, niin se katkaisee sieltä tuon kumirinkulan, joka pitää tätä teräpakettia paikallaan. Ja pelkästään tämä ei ole huono juttu, vaan se myös aiheuttaa semmoisen ongelman, että koska teillä on nyt se kumirinkula poikki ja se on käyttökelvoton se terä, niin te ette huomaa sitä ääntä, minkä se pitää, sen takia, koska ne vaahtomuoviosiot pitää niitä teriä siellä paikallaan, että ne ei heilu, ja te ette kuule sitä kilinää, mikä sieltä normaalisti kuulusi, jos se olisi ilman tätä vaahtomuovia ja ne terät olisi siellä vapaana. Niin sen kyllä huomaa jossain vaiheessa, että hetkonen, nyt joku ei ole ihan kohdallaan. Ja tämä on semmoinen ongelma, mitä ei todellakaan halua kokea siinä vaiheessa, kun se yleensä ilmenee myös allekirjoittaneelle. Eli teillä on riistalaukaus kohdallaan siinä, te otatte nuolen viinistä tai telineestä, ja sitten huomaatte, että nuolen kärjen terät heiluu, kun venäläisen bisnesmiehen kaula huivi kovassa tuulessa. Eli se on todella harmillinen tunne. Sitä ei halua kyllä kokea. Itse olen tämän nyt yhden kerran kokenut, ja se ei ollut kyllä kovin kiva. Ja se, millä tavalla tästä päästään pois ja eroon tästä ongelmasta, niin on se, että ei työnnetä niitä ihan perille asti. Se kärki voi vähän upota sinne vaahtomuoviin, mutta ei työnnetä sitä niin paljon sinne, että nämä alkaa aukeamaan nämä siivekkeet, ja tämä katkeaa tämä kumirinksula. Ja totta kai vielä parempi vaihtoehto, millä päästään myös tästä terien tylsymisestä ja ruostumisesta eroon, on se, että kaivetaan haarukalla, vaikka niin kuin itse tein, niin koko tämä vaahtomuovi palanen pois ja vintataan se tuonne takavasemmalle jonnekin ja annetaan se olla siellä. Mieluummin niin syvälle uunin pohjalle, kun vaan pääsee, ja tulta perään. Mutta tämmönen ongelma on, mihin olen itse törmännyt, ja mä toivon, että kovin moni ei ole tähän törmännyt, koska se on tosi harmillista, kun sen huomaa, ja myöskin toivon, että tämä video oli jollain tavalla informatiivinen, eikä aivan turha seloste, koska tosiaan näistä kärkien paketeista yleensä Lontoon murteella, eli englanniksi, löytyy varoitus siitä, että niitä ei saa työntää liian syvälle tuonne vaahtomuoviin, ja mieluummin otetaan se vaahtomuovi kokonaan pois, mutta kaikki ei välttämättä, niin kuin henkilökohtaisesti minä, niin ei aina huomaa tätä, ja sitten kun se vahinko sattuu, niin se harmittaa. Ja tosiaan tämä on tämmöinen lyhykäisempi video, toivottavasti oli mielenkiintoinen, kiitos kun katsoitte loppuun, ja no, mitäpä mä enää tässä turhaan jaarittelemaan, kun lyhyt video pitää olla, niin videon lopussa myönnähdään luonnollisesti seuraavalla jaksolla. Se on morjesta!